tää parta ajaa lyhyeksi, niin juoksu kulkee kovempaa tänään päivän testijuoksussa Kuokkalassa. Päivän testijuoksuun on tämmöset talviset, eli lunta on jonkin verran, ei nyt montaa senttiä, mutta kuitenkin maavalkoinen, pakkasta ehkä 4 astetta. Tää lumi on tämmöstä pikkasen liukasta, ettei mitään niinku nihkeitä pakkaslunta. Näillä kuitenkin mennään ja kovasti mietin, millä lenkkareilla. Ajattelin, että noi Nikein tempot, missä on semmonen musta kumipohja, vois kohtuu hyvin, niin pitää tässä tässä lumessa. Vaporflylla kerran juoksia, kyllä ne lipsu aika lailla. Nastakenkiä on niin vähän pitänyt, etten taas niitäkään viitti. Ja se vaimennus on paljon heikompi, niin ei oikein nastakengät kuitenkaan ole sitten valinta. Voi olla, että joku muu juoksee nastoilla, mutta Nikein tempot sitten. Tässä jalassa on nämä verryttelyssä nämä Nova Blast 3 Asiksen kengät, mutta ne on muuten ihan hyvät, mutta ei toi kovemmassa vauhdissa ei varmaan kyllä pidä niin hyvin, kun ei myöskään sitten se mikä Fuercell New Balancelta Supercomp, mitä tässä on myös aikaisemmin käyttänyt, niin siinä ei oikein semmoista pohjaa myöskään, semmoista joka lumella pitäisi, että saattaisi lipsua aika lailla. Tämmönen kenkäspekulointi tässä vaiheessa, odottelen Anteroa tulevan tuolta, että Anteron kyllä pääsin tonne Kuokkalan Graniittiin. Kuokkalan Graniittia, täällä on tätä kisakanslia, pukukopit ja näin poispäin. Tuolla takanapäin on tosiaan lähtö, niin on joku 100 metriä sinne sitten kisakamat päällä verrytellen. 40 minuuttia on aikaa startti kohtuu nopealla aikataululla. Numerolapuhaku, verryttely, sitten valmis juoksuun. Tuolla on Kuokkalan väestön suoja. Tautuminen hoidettu. Kimmo vetää jo mehua nyt ennen juoksua. Moro moro. Mä menen Anteron tonne pukukoppiin ja näin poispäin. Mä annan tämän kameran vaikka sitten sulle. Mä voin sitä jo nyt antaa sulle. Jep, mistä sen pois päältä. Tämisen ja nyt se tossa juoksee toi. Painapa toisen kerran, niin sä saat sen pois. Stamina. No koko ajan kato. Kamera kiertää, ennen oli semmoinen ohjelma. Valmentaja laitettu vähän toisenlaisiin hommiin tällä kertaa. Joo, ei tää joo. Paljon lähtöaikaa? 2 minuuttia. No niin, sen vielä nää oottelen, kun te lähette, niin sitä sammuttelen. Voit laittaa sen välillä poikki. Parisen minuuttia tarvitsi ruveta pikkuhiljaa kasaantumaan tuohon virallisen lähtöviivan taakse. Hyvä Heikki. Joo. Antille, että juoksen rennosti treenilumin hapotus. Saattaa tulla vaikka Miikan kanssa. No, aika reilusti se poikia jättää. Anttia sieltä nyt tulee. Ensimmäinen on 14 ja 41 on seuraava. Numerot toisipäin. Joo, kyllä se voitte unohtaa sen ennustuksen 3-5 kyllä ihan suoraan. Kyllä, ei se ei mene siinä. Ei mene. Kuinka? Ei mene. Mä ajattelin, että tää oli paha tänne. No niin, Antti Hyppinen sieltä täysin ennusteen mukaan. Hyvä Antti. Pikkusen alta 18 minuuttia tänne. Tuleeko tuolla nyt Miika tuolla seuraavana? Tulee. Miikalla menee Se on aika liukasta. Aha, sekin vielä. No, 18 minuuttia täynnä.
Tää olikin paha. Paha kun on kelitekijöitä. Kuntotekijöitä. Viikko takana. Kolmeen matkaan. Lopuksessa 37 minuutin tahdissa. 18.30. Hyvä ryhkä, loppu loppuu. Sehän tulee paremmin kuin ensimmältä kierrokselta. Nyt on Miika saanut koneen käyntiin. Eka kierros lähti jäytältä, mutta nyt rullaa. Hyvä. Tässä 36.52. Joo. Miten se näytti eka kierroksella niin vaikealta? Nyt rullas noin hyvin. Kysy vaan noin täältä. Hyvä on kunta. Eikö sun pitää veritellä kato kunnolla, niin lähtee heti kulutumaan? 3.40, niin siinä on anaerobinen kynnys tällä hetkellä. Miten se kenkä piti siellä? Aika hyvin, että... Joo, että siinä ei ole mitään. Siitä sanomista. Joo. Pää nyt varastat, et vilustu. Joo. Mä voin jo sammuttaa tää kamera, sulla jää tässä hommia, kun mä en saanut sitä ensimmäisen kerran sammumaan ollenkaan. Joo, editoit pois ne meidän jutut. Eikä se varmaan sammu nyttenkään. Otan tuosta vielä. Kato Mika vuosin vuodetta vähän. Niin, kello havaisi uuden anaerobisen kynnyksen. On nyt onneksi 3.40 alle, eli 3.37 ja 163 sykkeellä. Se on joskus ollut se anaerobinen kynnys 170 ja nyt 163 syke. Ja sitten vauhti on ollut parhaimmillaan 3.20 vähän alle. Siinä se maratoni on juostu suunnilleen. Tällä hetkellä maraton menisi 3.35 vauhtia ehkä. Vauhtia. Niin vauhtia. Niin 3.30 on niinku 2.5 ikokki maratoni, että ei menisi tällä kunnolla vielä. Ei, mä tiedän menisikö se 2.35kään. Ei menisi varmaan näin just. Sitten se vaatii niinku maratonia. Tätä harjoittelua ja tätä. Tässä kestävyyttä ja sitten vielä niin kuin lihaskestävyyttä. Se kun asfalttiin hakkaat sitä jalkaa, joo, niin 2 kilometriä, niin se viimeinen kymppi ei olekaan enää ihan normaali. Juoksut juostuna. Kohtuu pitävä oli toi alusta. Tässä on aika hyvin tässä hiekkaa. Tällä kengillä minä suunnittelin, niin ihan sai riittävän pidon. Ja se kunto sen verran heikko, että 3.40 vauhti, niin tuo sitä anaerobisen kynnyksen VV-kovan vauhtia. Tähän asti on tätä 4 minuutin vauhtisia reippaita vaan juostu, niin ei sitten kovempaa niin kuin odotinkin. Siis toivon kovempaa, mutta ei se henki tai siis hengitys on tosi kovilla tuossakin vauhdissa. Oli 36.53 oli toi aika. 18.30 oli puolimatka. Pikkasen kiihtyi sitten toinen kierros. Katsotaan sitten sykkeitä vielä jälkikäteen, mitä näyttää näin poispäin. Mutta se Leipomanmäen päällä se meni 106.4 syke, niin heti tuntui, että nyt vedetään niin kuin kovaa. Eli kun ei ole ylärekisterissä hirveästi vielä liikkunut, niin kyllä se sitten tuntuu vaivalloiselta. Tässä on tosiaan pohja on tässä seuraavalle kaudelle ja lähdetään parantamaan seuraavissa testijuoksuissa ja kisoissa. Video valmistuu aikanaan ja näin poispäin. Sain Anteron kuvaamaan tällä kertaa. Katsotaan minkälaista materiaalia se on saanut kuvattua. Mutta kiitoksia katsojille ja näin poispäin. Moro!